Näkyykö tuolla rannalla ketään? Kenekin tohti? Ei ole sanonut, ketä se puuta tässä. Mihin oli se kohta, johon näki? Se on tuolla päin. Pitää kävellä polkua vähän mistään. Johon tästäkin piti nähdä. En näe tonne ahti. Tähän tuotu uutta hiekkaa. Päästikö me tähtäkin? Ei se ole tuossa sen kyllä. Tenniskenttä. Mm-hmm. Onko valmis? Taitaa kuule olla. Siellä on ruohoa. Okaan kohtaan pantu uutta hiekkaa. Tää on ainakin varjoa ainakin tällä mettä. Onko vielä pitkä matka? Onko matka ajua? Tuo on kyllä hotelli. Kohta kun tulee se... Älä nyt ho! Ja jos sä haluat jotakin tai jos sä haluat päästä jollekin, sen eteen pitää nähdä vähän vaivaa. Tästä meni... Kysytä mihin toi nopeuta sinne pääsemistä. Tästä meni tonne ylös tonne. Joo, niin meni. Viimeksi lunta siellä. Tästä mentiin. Joo. Tän jälkeen päästä kerenään katsomaan. Pitää me sinne piha-alueelle päästä ilman pakkoa. Sinne ulkopuolelle. Sinne ulkopuolelle päästään kyllä. Mä oon kautakkoa huomaa. Aion läpi näkee sinne. Oliko se mulla pyörä? Mitä pyörästä? Sitten mä oikin jo tuolla rannalla jo. Tää on paljon kallia ainakin. Kallio. Joo. Siellä on ihmisiä näkyy. Joo. Et sitten kuvaa ihmisiä. En. Tätä rantaa voi. Miksi noin ei oo kerran aika? Mennään me tuolla puolelle.
On kyllä varjoakin. Mun päästä jossain vaikka kahlaa. Tästäkö pääsee? Pääsee, tossahan on vettä. Miten tohta pääsee? No tietysti, kastuu vaan veteen. Siitä vaan voit mennä kahlaamaan, jos haluat. Onkin äkki hyvä? No näethän sä itekin, ettei se ole äkki syvää. Tonne kaareen en kahlaa tonne. Et tietenkään kahlaa. Tuossa on pikkukaarikin. Joo. Kuka on keksinyt ton pikkukaarin? Luonto kuule on sen keksinyt. Ei näy mustikoitakaan. Liian aikaista mustikoille vielä. Miten niin? Mä otan kroksit jalassa niin kun meidät kävelee sinne. Miten niin? Jotkään sä nyt väriin jaloja ja sitten laitat krokseen jalkaan. Noi keksitään vettä. Lämmintä on ainakin. Ootko mä päästä tästä kivikkoista pois ensin? Mitä hyvällä kannattaa mennä? Ei... Mä pysyn tässä. En uskalla syvemmällä en mennä. Mitä tämä voi olla näin lämmintä? Tämä täytyy käärmeitä vaihtaa. No enpä nyt usko, että tällä alueella on paljon käärmeitä. Miten niin? Olisipa uikkarit, mä olisin mennyt tähän uimaan jo. Joo.